Jari, näin tänään koulussa huiman pellen. Se oli tosi hauska. Muista, pellet eivät ole aina hauskoja. Anna poski, kun kerron sinulle tarinaa. Olin menossa kellariin katsomaan TV:tä, mutta en tiennyt mitä tapahtuisi. Miksi tää ei mene päälle? Silkutista taitaa, mutta TV:skin palaa valoa. Jaska kaupunki. Faija tuli taas. Moi Isä. Isä, älä jaksa. Mä palautan sun möreäni yhtään. Otat! Senkö siitä? Come on, amppu päälle. Pysy siinä! Takas! Kato! Kato! Pysy paikoillas! Mä en tee sulle mitään, mä lukitsen sut tänne. Mä mietin myöhemmin mitä mä sulle teen. Tuu tänne, tuu tänne. Anna se käsi. Hei! Se oli siinä. Kuuntelitko edes? Voi pirskatti sinun kanssasi. Akuankatkin pitää laittaa paikalleen. Tässä nyt ollaan tekemässä Niin helppoa. kauhuleffaa. Itse asiassa tää perustuu semmoseen periaatteessa niinku satuun tai semmoseen niinku kauhusatuun. Ja meillä on itse asiassa kilpailu tän telkkarin kanssa, noin meidän kavereet, niillä on käyttäjä, niin
että kumpi tekee paremman kauhuleffa. Että se kumpi häviää. Sitten me otetaan niin jotain äänestäjiä, kaikki sanoo, että kumpi on parempi, jotain luokkalaisia. Se kumpi häviää, tai se kumpi voittaa, niin saa laittaa toiselle sille häviäjälle dislikein. Ja toinen joutuu laittaa sille likein. Ei tee säkin jotain työtä. No joo, mä kuvaan tässä. Me ollaan laitettu just kun tää on täällä kellarissa, niin me ollaan laitettu näitä tyynyjä tohon, ettei tuu mitään ylimääräistä valoa tänne. Sitten tossakin on tyynyt. Ja nyt me just yritetään tämän oven päälle laittaa näitä laatikoita tähän. Tossa on toi vihreä. No ei se riitä. Eiku itse asiassa joo. Tää tarvii vielä vähän. Joo. Niin toi peittää ihan kivasti tota valoa. Sitten tossa on just käsiraudat. Joudutti. No niin, älä nyt turhaa, älä turhaa. Tätä kuvaa ja tolppaa. Mä oon siis tällainen jännä Joker. troll. Tämmönen pelle. Joka ei oo mikään normisirkuspelle. Hei, älä nyt laita sitä mua. Et varmaan laita siihen. Ai soomari. Nyt mä oon kiinni tossa tolpassa. Hienoa. Päästä mut pois. En päästä. Niin, mut tosiaan niin meillä on semmonen kilpailu, niin sanokaa vaan sit kun nää tulee joskus YouTubeen, niin voitte katsoa molemmat, sitten laittaa kommaa, että kumpi oli parempi. Elikkä tee telkkari. Tee telkkari. Ja me ollaan ne Degis-jabat. Niin. Sammuta sen video. Joo, tätä on nyt kulunut. Tää on vähän vaikea klikkaa tätä leualla. No kun... Tää on nyt kulunut 2 minaa. Leikataan tästä vähän, mut... Ai saamari kassoille! Anteeksi. Vaari. Oi vitsi. Älä naura.